pakkas päivä huomenna. Joo, hyvä. Oli vissiin tosi hyvä spori. Ei pettynyt mistään, vai pettikö? No semmoista hyppyjä tuli tasajalkaa, että pakko olla jäässä kun me meni läpi. Missään ei halvannut. Yhden kerran siellä missä oli pöpöröä, niin siellä oli pehmeitä. Siellähän mä kaatusinkin, sen takia mulla meni siihen aikaa. Eikö se ollut sulla pohja-aika sille pätkällä? Miksi se kaatui? Ai oli. Siis Jussinkorpi. Kolmashan se oli. Takajarru oli niin jäässä, että ei ollut jarruja kurvissa. Ei kun kolmosella kaaduit, niin. Niin se oli toisiksi nopea. Juu. Mutta tämähän oli 20 sekkaa hävisi. Joo. Kaaduit. En olisi arvannut, että tämmönen vannoutunut C-luokan nähertäjä, niin nousee B-hän päitsillä. no siitä nyt ei, mutta että ajaa niinku oman luokkansa kärjessä. En olisi uskonut. Olihan se uho, kato jo. No. Joo, ne kato treenit Oskarin kanssa. Niin... No. Näki vähän miten hyppyytetään pyörää. Perässä tuli. Pimeä ajo sujuu. Valot oli hyvät. Se sujuu. Oli paremmin kuin viimeksi. Ja ehkä enemmän tuli ajettua pimeitä, vaikka sitä ei tullut paljon ajettua. Ehkä joku 6-7 tuntia maksimissaan pimeät. Paljon tullut tunteja kaikkia. Noin suurin piirtein. No pyörä joulukuun alkupuolella, joulukuun puolessa välissä sain pyörän ja tammikuun makasin keuhkokuumeessa. Helmi, maalis, joo. 70 tuntia ennen tätä. Joo, sekin nyt aika paljon. Ja tietenkin ei voi väheksyä tätä äidinmaidossa tullutta tasapainon lahjaa, mikä mulla on. Pystyy. Ei, sehän on se Mika Aholankin vahvuus, hyvä tasapaino. No. Kirja. Kävi Sonnin liikkeessä kysymässä, kun se alkoi herjaa, että on likainen se kuva päällä. Kävin Sonnin liikkeessä kysymässä sellaista puhdistuskasettia, millä se saa putsattua. Se myyjällä meni sormi suuhun, se ei ollut ikinä nähnyt sellaista videokameraa, mikä kuvaa nauhalle. 3 vuotta vanha kamera. Se oli kovin kokenut myyjä. No. Joo. Katsotaan, sulla on ammattilaisvehkeet. Niin. Amatööriskuvaa kortille. Ammattilaisvehkeet on vielä nauhalla. Onko ne nauhalla? On. Monet se ei ole meinaa, että me ollaan siellä aamupalalla. Tehdään sillä että miten se lähti mulla huomenna? 7.40 se oli eka. Ihan ensimmäinen. 7.01 oli ihan ensimmäinen. 7.40 oli teidän luokan eka. Eli 7.40. Kellot soimaan 20:06 ja kävellään tonne hotellille. Syödään, ilmoittaudutaan tähän ja sitten lähdetään.